Eli olen siis Markus Melin, edustan Luonnonvarakeskusta ja tänne tulin kertomaan teille käytännön esimerkkejä siitä, miten ilmastonmuutos vaikuttaa metsiin ja metsän eläimiin. Vartissa ei ehdi paljoa puhua, mutta on poiminut tähän parhaat palat, sanotaanko näin. Jos tulee lisäkysyttäviä, tässä on sähköposti. Nykyaikana porukalla on tapana twiittailla kaikkeen, niin jos niin haluaa tehdä, niin saa diosta twiitata ja silloin vaan mainittiin nämä kaksi tunnistetta, niin menee risut ja ruusut oikeaan osoitteeseen. Mutta pidemmittä puhetta, mennään eteenpäin. Tämä perustuu tämä minun puhe tähän, että muutostahan meillä siis on jo ilmassa. Arktiset alueet lämpenee nopeammin kuin muu maailma ja Suomi ei ole tässä poikkeus. Tässä on Ilmatieteen laitoksen tutkijoiden dataa ja siinä näkee Suomen keskilämpötilat vuodesta 1850 melkein tähän päivään asti. Yksi piste on yksi vuosi ja Harmaalla näkyy 10 vuoden keskiarvo. Niin ei tuosta voi sanoa, että meillä olisi kylmempää nyt kuin mitä oli 150 vuotta sitten, pikemminkin lämpimämpää. Ja kun noin sitten käy, niin sehän vaikuttaa luontoon, siitä ei pääse mihinkään. Ja katsotaan nyt pari esimerkkiä, mihin se siis vaikuttaa käytännössä. Ja eläinmaailma ensin. Eli käytännön esimerkkejä lyhyesti. No, pohjoisessahan eläimet on tottunut vaihteluun. Kun luonto muuttuu kesästä talveksi, niin kyllä se on selvää, että se vaikuttaa paljon muuhunkin kuin siihen, miten ihana se maisema on. Eläimet ei voi olla niin kuin mitään ei olisi tapahtunut. Varsinkaan ne, keitä muut eläimet jahtaa. Esimerkkinä vaikka metsäjänis. Eli metsäjänis tykkää tehdä tämmöisen tempun. Se on talvella tämän näköinen ja se on kesällä tämän näköinen. Totta kai se pääsee paremmin piiloon. No, ikävä asia on se, että vuodet kuitenkin vaihtelee. Välillä on kuuma talvi, välillä kylmä talvi, niin silloin käy näin. Keväällä saattaa lumet lähteä, kun jänis on vielä valkoinen. Tai syksyllä lumi ei tule silloin, kun jänis on vielä valkoinen. Ja totta kai se on silloin naurettava helppo saalis, vaikkapa kanahaukalle. No, tämä ei ole ongelma, jos se on silloin tällöin tapahtuva ilmiö. Mutta jos näistä väärän värin vuosista tulee se uusi normaali, niin silloin se jänis on ongelmissa. Ja jos muistatte sen dia, millä aloitin, missä näkyy, miten Suomi on lämmennyt, niin valitettava tilanne on se, että nämä tämmöiset väärän värin vuodet, niitä tapahtuu nyt huomattavasti useammin kuin aikaisemmin. Ja se vaikuttaa muun muassa jäniskantoihin. Se vaikuttaa myös semmoiseen elukkaan kuin riekko. Ja voitaisiin katsoa siitä seuraavaksi esimerkki. Me tehtiin viime vuonna julkaisu, missä me katsottiin 20 vuoden ajalta riekkokantoja ja kysyttiin kysymys, miten lumettomat syksyt ja kevät on siihen vaikuttanut. Tässä on meidän tutkimusalue. Musta piste on Luonnonvarakeskuksen tämmöinen riistakolmion laskentapiste, eli sieltä me tiedetään paljon, kun riekkoja on ollut eri vuosina. Valkoinen piste on Ilmatieteen laitoksen lumen mittauspiste. Sieltä me tiedetään paljon, kun lunta on ollut siellä riekkojen lähellä. Taustalla oli myös semmoinen tieto, että vaikka riekko oli näillä alueilla rauhoitettu, sitä ei metästetty, eikä petolintujen määrä tai kettujen määrä ollut kasvanut, niin silti riekkokannat oli mennyt alaspäin. Samaan aikaan lumettomuus tällä alueella oli lisääntynyt. Tässä näkyy esimerkkinä lumettomien päivien määrä huhtikuussa tällä alueella. Tuossa parikymmentä vuotta sitten niitä oli ehkä 1, 2, 3 keskimäärin. Näinä vuosina niitä on 7 ja 10 välillä keskimäärin. Eli siellä on paljon useammin semmoisia vuosia, milloin huhtikuussa ei ole lunta. No mitä väliä sillä on? No kun huhtikuussa riekko on vielä usein tämän näköinen. Eli tässä se ei paljon pysty tekemään sitä piiloleikkiä kanahaukan kanssa, vaan se on erittäin helppo saalis, jopa naurettavan helppo saalis. Tässä tilanne on toisin. Ja tosiaan meillä oli 20 vuoden aineisto isolta alueelta, niin me päästiin katsomaan tätä alueellisia eroja ja vuosien välisiä eroja, mutta niin se vaan kävi, että aina riekkokanta putosi eniten justin niinä vuosina, kun huhtikuu oli lumeton, just niillä alueilla, missä se oli lumeton. Eli tätä ilmiötä nyt ei vaan voinut kiistää. Iso käytännön tämmöinen, voisi sanoa, johtopäätös oli myös se, että se ilmiö oli niin voimakas, että se pahimmillaan rokotti riekkokantaa enemmän, mitä metsästys keskimäärin. Eli hyvin on vaikea suojella lajia, jos tämmöinen kehitys jatkuu, ellei se laji itse pysty muokkaamaan vähän tuota suojaväriään. No, siinä oli riekon tarina lyhyesti. Aloitin tämän homman niillä kuvilla niistä jäniksistä, niin mennään seuraavaksi katsomaan vähän, miten nämä jäniselukat voi. Metsäjänis ja rusakko on nyt pääosassa, ja jälleen kerran aineista tulee Luonnonvarakeskuksen riistakolmioista. Tässä näkyy rusakkomäärien kehitys Etelä-Suomessa. Se on ollut hyvin harvinainen siellä, mutta sitten viime aikoina noussut yleisemmäksi. Samaan aikaan metsäjäniskanta on romahtanut. Metsäjäniksiä on ollut 10-kertainen määrä siihen, mitä rusakkoja on aikanaan ollut, mutta se on tullut niin kuin aivan valtavasti alaspäin. Mikäs tässä on nyt sitten taustalla? No, rusakko hyötyy lumettomuudesta, koska se ei vaihda väriä ja se ei ylipäätään ole lumessa niin hyvä liikkumaan kuin metsäjänis. Ja metsäjänis kärsii lumettomuudesta justiin tämän ilmiön takia. Eli totta kai, kun joku etsii jänislajia, mitä saalistaa, niin valkoinen metsäjänis paistaa helpommin kuin ruskea maastoutunut rusakko.
Tällä kohdalla on myös toinen ilmiö. Nämä kaksi lajia lisääntyy keskenään, ja rusakkahan on isompi kuin metsäjänis, niin se vie metsäjäniksiltä naaraat. Tämä on todettu väitöskirjassa alueella, missä nämä elää yhtä aikaa. Ja ne jälkeläiset, mitä ne saa, ne on myös lisääntymiskykyisiä, mutta ne muistuttaa enemmän rusakkoja. Eli tavallaan metsäjäniksen geneettinenkin perimä häviää tätä kautta, jonka lisäksi sitä saalistetaan enemmän. Käytännön tilanne on se, että rusakko leviää pohjoiseen, metsäjänis joutuu vetäytymään pohjoiseen, koska se seuraa lunta ja rusakko seuraa taas alueita, missä lunta ei ole. No, tämä on normaali dynamiikka. Metsäjänis ei ole sopeutunut yhtä hyvin kuin rusakko on muuttuviin olosuhteisiin, eli kyse on siitä, että on voittajia ja on häviäjiä. Muita tämmöisiä voittajia meillä on vaikkapa villisika tai vaikka valkohäntäkauris. Nämä on tämmöisiä lajeja, jotka hyötyy selkeästi siitä, että ei ole lunta niin paljon. Ne saa paremmin ravintoa, ne voi liikkua paremmin. Ja oletus on, että nämäkin tulee leviämään sitten laajemmalle Suomessa, jos ja kun ilmasto kehittyy tätä vauhtia, mitä se nyt on kehittynyt viimeisen vuosisadan aikana. Siinä oli pikakelaus riista-asioista. Nyt me mennään metsätuhoihin. Tämä on enemmän tämmöinen minun kotikenttä. Täällä on tehnyt enemmän tutkimusta kuin riistapuolella. Metsätuhot ja ilmastonmuutos on sillä tavalla monimutkainen yhtälö, eli kun niistä puhutaan mediassa, niin yleensä porukalle tulee mieleen tämmöiset kuvat, että joo, ilmastonmuutos, niin kaikki palaa ja on kuumaa ja koko metsä ja koko maailma palaa, mutta todellisuus on vähän erilainen. Tässä kuvassa Markus Melin ihmettelee, miten Coloradossa yhdessä laaksossa joka toinen puu suurin piirtein pystyyn kuullut kuiva käkkyrä. Tässä on kuvia Utahin osavaltiosta, missä tuossa kuvassa 3/4 puista on pystyyn kuolleita käkkäröitä. Ja tässä ei ole taustalla metsäpalo, eihän nuo puut ole vielä palannut. Tuon on tehnyt semmoinen pikku ötökkä. Kaliforniassa 150 miljoonaa kuollutta puuta odottaa, vaan että joku sytyttää ne. Ja se pikku ötökkä, joka on kaiken takana, on tuommoinen pieni kaarnakuoriainen. Eli nämä on semmoisia kavereita, mitkä hyötyy ilmaston lämpenemisestä. Niiden määrät kasvaa ja ne tappaa näitä puita pystyyn, jolloin ne on rutikuivia ja kuivat puut, nehän ne vasta osaakin syttyä palaamaan. Eli monesti metsäpalojen takana on muukin syy kuin se, että olisi pelkästään kuivaa. Yleensä kuolleen puun määrä on lisääntynyt. Lämmin sää lisää hyönteistuhoja, hyönteistuhot lisää kuollutta puuta ja sitten roihahtaa. No, Suomessa ei ole isoja metsäpaloja. Haluaisin vain nostaa tämän esille, kun tätä ei mediassa niin kerrota ätäkästi. Suomessa me nähdään tämä käytännön ilmiö siinä, että meille tulee niinku uusia tuholaislajeja etelästä ja vanhoja lajeja, mitä meillä on, niin ne leviää yhä pohjoisemmaksi, kun talvi ei enää tapa niitä tai kesä on lämpimämpi. Ja nyt mennään tämmöisiin kotikutoisiin esimerkkeihin. Hyvä esimerkki, kun puhutaan ilmastonmuutoksen tuomista lajeista, on tulokaslaji havununna. Se on yöperhonen, tämmöinen kauniin seepramainen. Tuntosarvet on kuin komeat tekoripset. Sen toukat syö sekä männyn että kuusen neulasia, eli sitä seurataan sen takia, kun pelätään, että se voisi olla uusi metsätuholainen meillä. Nyt puhutaan siis tulokaslajista. Se on tullut tänne ihan omin voimin, koska täällä on nykyään lämpimämpää kuin aikaisemmin oli, eli ei ole vieraslaji. Se tekee Keski- ja Itä-Euroopassa pahoja tuhoja. Ihan satojen tuhansien hehtaarien alueita on syöty paljaaksi kerralla, ja tässä on tämmöinen raflaava kuva Tšekistä. Tässä on siis iso varttunut kuusikko. En tiedä, minä ainakin totun siihen, että iso kuusikko on todella vihreä, mutta tässä on nyt jokainen vihreä nelonen syöty suihinsa. Tämähän ei Suomessa ole missään nimessä vielä realistinen skenaario, että näin kävisi, mutta koska me tiedetään, että tämä laji kykenee tämmöisen, niin sen takia me on alettu seuraamaan tätä. No, kuten sanoin, niin tulokaslajista on kyse ja tältä sen historia meille näyttää. Riku Elfving teki hienon gradun lukessa pari vuotta sitten lajin historiasta. Jos katsotaan havaittujen yksilöiden määrää meidän lajitietokannasta, niin aina tuonne 2000-luvulle asti se oli erittäin satunnaista, että havununnaa tavattiin. Sitten kävi jotain. Ja kartalla tämä näyttää täältä, että ennen 70-lukua rannikolla, sitten hiljalleen noustaan ja 2020-luvulle tullessa on Etelä-Pohjois-Karjalan Vaasa-akselilla pohjoisimmat yksilöt. Eli todella nopeaa on tämän leviäminen. Kun me nyt tämä ilmiö nähtiin, niin me alettiin seuraamaan sitä luonnonvarakeskuksessa. Me tehdään sitä tälläkin hetkellä. Idea on katsoa vähän, että onko tämä laji oikeasti potentiaalinen metsätuholainen meille, vai onko se vain uusi laji meidän eliöstössä. Sitten seurataan tämmöisillä feromonipyydyksillä. Tuommoinen pönttö viedään metsään. Siellä on semmoinen feromonihoukutin, mikä houkuttelee ne perhoset tänne satimeen. Sitten me vaan lasketaan, kuinka paljon niitä on. Eli käytännön tutkimusta, jolla on tarkoitus. Tällä hetkellä tilanne näyttää tältä, että näillä alueilla ei ole oikein havununnia. Näillä mustilla alueilla lähestytään semmoista noin 1000 nunnan saalista per pyydys, mikä nyt kertoo siitä, että jos minun pitäisi vetoa lyödä, niin näillä alueilla tullaan näkemään pienimuotoisia metsätuhoja varmaan vielä tämän vuosikymmenen saatossa. Mutta siksi me tätä seurantaa tehdään. Katsotaan, onko tässä meille uusi tuholainen vai ihan vain uusi mielenkiintoinen laji, joka täällä elelee. No, havununna ei ole ainoa.
mennään taas näihin kaarnakuoriaisiin. Tässä on tämmöinen kuin pikkukirjan painaja. Se on levinnyt erittäin nopeasti Pohjoismaissa, ei ole niinkään tuholainen, mutta tässä kiinnostaa tämä ilmiö, millä vauhdilla se on levinnyt. Eli tässä on havaintoja lajista 70-80-90-luvulta ja aina tähän päivään saakka. Ja jos miettii nyt ilmasto-oloja vaikka täällä Hangossa ja vaikka täällä Käsivarren Lapissa, niin se on aivan älytön se ero. Eli kyse on siitä, että laji itsekin on sopeutunut uusiin olosuhteisiin. Ja se tekee tästä mielenkiintoisen. Että se näyttää sen, että vaikka se ilmasto ei hetkessä lämpenekään, niin kyllä ne ötökät kuitenkin osaa levitä, jos ne sille päälle sattuu. Meillä kirjanpainaja on se varsinainen kuusen tuholainen, että tämä nyt on tämmöinen esimerkki siitä, miten nopeasti joku laji voi paikkaa vaihtaa. No, metsätuhoista jätän sitten viimeiseksi oikein, voisi sanoa surullisen kuuluisan esimerkin Pohjois-Kanadasta. Siellä on semmoinen kuin vuoriston niluri, tämmöinen pieni muutaman millin mittainen kuoriainen. Se on aiheuttanut tähän asti sen historian suurimmat metsätuhot, mitä oikeastaan koskaan on nähty. Ja tilanne näyttää tältä. En tiedä näkyykö se näissä kuvissa, mutta tuonne horisonttiin asti voi koittaa tuijottaa, niin siellä näkyy vain punaista nauhaa, mitkä on tapettu ja puita, jotka tämä kuoriainen on tappanut. Tämä tuhot alkoi jo 90-luvun lopulla. Nyt tällä hetkellä pahin vaihe on ohi, mutta ei koko tuho ole missään nimessä päättymässä. Tuhoalue on yli 18 miljoonaa hehtaaria, ja jotta sen saisi mittakaavaa, niin 18 miljoonaa hehtaaria on enemmän kuin Belgia, Hollanti, Tanska ja Irlanti yhteensä. Ja yksi pääsyy tähän epidemiaan on ollut leudot talvet. Eli normaalisti Kanadassa on niin kylmiä talvia, että se tappaa tätä talvikantaa, jolloin se totta kai sitten kasvu taittuu. Kun niitä ei ollut yli 10 vuoteen, niin kanta pääsi kasvamaan. Vaikutukset on ollut paljon muutakin kuin tämmöisiä oranssia puita. Kanadassa on paljon kaupunkeja, kyliä, mitkä elää siitä, että siellä on saha tai joku puutuote tehdä. Sitten kun ne kaikki puut kuolee, niin ei ole saholle raaka-ainetta, ei ole töitä, perheet muuttaa pois. Koulut autioituu, eli siellä on ihan kyliä ja kaupunkeja lähestulkoon kuollut sen takia, kun koko teollisuus on mennyt nurin. Ja yhden pienen ötökän takia. Eli puhutaan isoista asioista, kun puhutaan siitä, miten ilmastonmuutos vaikuttaa vaikkapa hyönteisiin. Tämä kannattaa muistaa hyvänä esimerkkinä, jos tältä luennolta jonkun haluaa muistiin painaa. No, mulla on ohjelman mukaan 3 minuuttia aikaa, niin aion käyttää sen tämmöiseen pieneen bonusosioon. Puhutaan edelleen metsätuhoista, mutta ei suinkaan enää ilmastonmuutoksesta. Me pystytään sotkemaan asiat, vaikka ilmastonmuutos ei täällä olisikaan. Ihminen on siinä tosi hyvä ja vieraslajit on siinä hyvä esimerkki. 1800-luvulla ranskalainen biologi vei lehtinunnan Euroopasta Pohjois-Amerikkaan. No se laji karkasi, sitä asiat ei mennyt ihan putkeen. Lehtinunna näyttää täältä. Nätti perhonen, ei siinä mitään, mutta sen toukka on todella nälkäinen. Se tekee nykyään Pohjois-Amerikassa pieniä tuhoja joka vuosi, suuri esiintymiä semmoinen 7-10 vuoden välein, ja kun se suuri esiintymä tulee, niin silloin maisema on tämän näköinen. Nämä kaikki harmaat on siis lehtipuita, jalavia, koivuja, tammia, mitkä on menettänyt kaikki lehtensä ja mitkä kohta henkensäkin heittää. Eli ei puhuta mistään pienestä tuholaisesta. Sen on havaittu syövän satoja eri kasveja näiden massaesiintymien aikaan, ja se on nykyään Koillis-USA ja Itä-Kanadan yksi pahin tuholainen. Ei ne siitä enää erontuu koskaan pääsemään, se on osa sitä aluetta nykyään, ja sekin lisäksi hyötyy tästä ilmaston lämpenemisestä. Eli ei tarvitse olla lämmintä, kyllä me ihmiset osataan asiat sotkea, jos sille päälle satutaan. Ja tosiaan toi oli Kanadasta, mutta myös Euroopassa vieraslajit on erittäin paha ongelma. Siinä on vieraslajien kehittyminen Euroopan vesistöissä, kasvit, selkärankaiset, selkärangattomat ja sama maalla, kasvit, selkärankaiset, selkärangattomat. Monesti sanotaan, että ennen asiat ei ollut paremmin tai että nykyään on asiat paremmin, mutta mitä tulee vieraslajien leviämiseen, niin ennen asiat todella oli paremmin. Ei ollut kansainvälistä kauppaa. Nykyään on niin hauskaa, niin helppoa, niin halpaa tilata vaikka mitä tavaraa Kiinasta, mistä tahansa maailmaa, mutta ongelma on se, että niinkin kivaa ja eksotista kuin se on, niin vaikutukset ei ole. Kenen tahansa koristekasvi voi sisältää jonkun mikrobin, jonkun bakteerin, joka sitten leviää ja aiheuttaa ongelmia meille. Joku tilaa kiviä Kiinasta, no se kivi tulee puulaatikossa ja puun sisällä on hyönteinen, mikä leviää meidän metsiin. Ruokavirasto ja Luonnonvarakeskus esimerkiksi kartoittaa vieraslajien esiintymistä ihan säännöllisesti tälläkin hetkellä. Minä vein toissa päivänä vasta pyydyksiä tuonne itärajalle, just jahdatakseni näitä hörhöjä, mitkä sieltä voi tulla. Pähkinänkuoressa tutkimustyö, mitä tulee tulokas- ja vieraslajeihin ja mitä ilmastonmuutos niihin vaikuttaa, niin se on aivan alussa ja valitettavasti se ei ole vähenemään päin. Ne on ikäviä ilmiöitä, mutta voitaisiin lopettaa positiivisesti katsomalla kauniita kuvia suomalaisista metsistä siitä, miltä ne parhaimmillaan voi näyttää.